Ennen Digimonia vietetään seuraava tovi lauantaihin sopivan Hakuna Matata-filosofian parissa. Eli meikäläisen lemppari kaksikko Timon ja Pumba hyppääkin sitten seuraavaksi ruutuun valloittamaan Paatoneimankin sydämen. Mä oon Joko! Ja tässä on mun jogurtti! Joko on uusi jogurtti, joka on valmistettu maidosta, hedelmistä ja marjoista. Joko sisältää kalsiumia ja vitamiineja. Joko tuo pohtia päivään.